Nyt ollaankin täällä Seinäjoella vähän rennommissa tunnelmissa ja jos ihmettelette, että mikä tää paikka on, niin kerros Juho, että mikä ihmepaikka tää oikein on. Me ollaan ainakin monesti kertaa sanotun Suomen kauneimmalla kampuksella. Eli ollaan Seinäjoella Framilla, Seamkin tiloissa. Takana näkyy Frami F, tommonen hieno ruosteenvälinen rakennus, joka näyttää, että se ruostuu kohta pois, mutta se on ihan tahallaan tuollaan. Joo, tosi näyttävä rakennus. Ja ihan tossa, niin onko toi Seinäjoki tossa? Kyllä, toi on niin literally se Seinäjoki. Ihan tossa 10 metrin päässä sitten virtaa Seinäjoki. Se on hauska, kun täällä Pohjanmaalla, Etelä-Pohjanmaalla yleensä, tai täällä on paljon jokia, on tottunut. Tää Seinäjoki on itse asiassa yllättävän pieni joki tässä kohtaa. Niin on joo, kyllä. Joo. Niin menee paljon isompiakin vähän kauemmas kuin meitä. No mut nyt me on saatu vissiin ehdot, kun me ollaan täällä sun luona kesälomallakin Kyllä. kuuntelemassa luentoa. Et viime jaksot, nämä 2 edellistä luentoa, niin nehän on ollut huippusuosittuja. Ja mä ajattelin nyt tulla katsoa tänne, että mitä meitä viimeksi jäi juttelematta. Ja sitten voitaisiin sitten tuossa videon lopulla vielä katsoa niitä kysymyksiä, mitä oli tullut niihin aikaisempiin. Joo. Ja vielä muistutuksena, että Juho on tulossa myös Electric Weekendiin Voikoskelle pitämään myös luentoa ja sitten voi kysellä myös siellä paikan päällä. Ja sitten jos on ideoita, mistä haluatte kuulla siellä, niin sanokaa. Joo, pistäkää tuohon kommenttikenttään alle, että mistä haluatte sitten Voikoskella Kyllä. luentoa. Niin saa ainakin, varmaan perusteista puhutaan, mutta sitten jos on jotain spesifimpää, niin Joo, saa sitten kyllä. siitäkin. Kato, jos mä tiedän siitä jotakin. Niin. No niin, kyllä. Ehkä jotain. No mutta mitäs meillä oli nyt sitten tämän kesäluennon aiheena? No tämmöistä vähän tummalta, että puhutaanko vähän näistä kennoista. Joo, Eli puhutaan vaan. ne on niin kuin kumminkin se, mistä se akku lähtee liikkeelle. Ja ne on vähän niin kuin semmoista, että ihmiset ei ehkä oikein niin kuin ole perillä, että miksi niitä on niin monta eri mallista. Ja täytyy sanoa, että se on ihan hemmetin hyvä kysymys, että miksi niitä on niin monenmallisia. Joo. Koska ja se on kaikki, siinä on vähän semmoisia historiajäänteitä ja sitten ollaan menossa ehkä niin kuin teollisuutena määrättyyn suuntaan. Ja siinä on niin kuin monta muuttuvaa tekijää ja sitten siinä on kumminkin semmoisia pieniä, että joku kennut voi olla ehkä vähän parempia johonkin sovellukseen kuin toiseen. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Hei! Tervetuloa Electric Weekendin näyttelypäivään! 3. päivä elokuuta lauantaina täällä Voikosken automuseon pihassa koeajettavissa sähköautoja, sähköveneitä, sähkömoottorikelkkoja. No, sitä ei voi kyllä koeajaa. Tsekkaa lisätiedot meidän Facebook-sivulta Electric Weekend. Yleistä just voi nyt aloittaakin sillä, että oikeastaan minkä tahansa kennon, jos sä tarpeeksi modaat sitä, niin saat sen miltei nopea minkä tahansa sovellukseen. Joo. Lähtökohtaisesti on silleen, että periaatteessa mistä tahansa kennosta saadaan sovella mihinkä tahansa, mutta sitten on määrättyjä standardeja ja on kyllä semmoisia trendejä, että näitä kennoja käytetään tällaisissa sovelluksissa, näitä kennoja käytetään tällaisissa sovelluksissa. Mutta jos lähdetään ihan niinku perusteista, niin niitä pääkennoja, mitä nyt ikinä näkyy sovelluksissa, on nämä 3. Eli on nämä sylinterimäiset, pussikennot ja on sitten prismaattiset kennot. Ja lähtökohtaisesti, kato mulla tuossa ekana, on, että kaikkia valmistetaan. Kaikille on tällä hetkellä markkina olemassa. Siinä oli itse asiassa tosi uusi raportti, mikä tuli tässä vastaan, kun Kai oli vähän tietoa. Tuossa oli niinku, käytännössä aasialaisia, on siellä myös Northvolt mukana, mutta näkee vähän, että mihinkä niinku kennotyyppeihin ne painottaa. Mun mielestä tuosta niinku ei sinänsä voi vetää mitään suoraan, mihinkään näkee, että kaikkia tehdään, joten kaikille selvästi löytyy se oma sektori, oma niinku pikku osa-alueen tässä markkinassa, missä ne on parhaita. Joo. Mutta kyllä niillä ehkä niinku semmoinen päätrendi on, että toi hard case, joka tarkoittaa nyt prismaattista tässä. Miksi se on prismaattinen, kun se ei ole yhtään niinku prisman muotoinen? Se on hyvä kysymys, mistä se sana tulee. Se on prismatic, se on englannissa, mutta enpä osaa sanoa, että miksi sitä on alettu kutsua niinku mutta semmoisia niinku 4-mallisia ne on. Mutta niin, jos me katsotaan tuollaista niinku jotain yleistä trendiä ja yritetään etsiä tuolta listasta, niin ei sitä ole. Mutta tavallaan näyttää siltä, että suurin osa valmistaa prismaattisia, sanotaanko näin, eli niitä niinku peruslaatikoita. Joo. Ja se kyllä niinku näyttää sitten niinku tämmöisenä yleisenä trendinä, tää on nyt Euroopan kennokapasiteetti on julkaistu, joka kyllä näyttää nyt vähän huonolta Euroopan kennovalmistaminen tällä hetkellä, kun Northvolt tuli kuolemantapauksia, ei tiedetä mistä johtuu ja rahoitus on heikkoa ja sitten tuli IRA eli se Inflation Reduction Act Amerikassa, niin kaikki sijoitukset menee sinne, niin kyllä Euroopan kennovalmistaminen näyttää tällä hetkellä tosi vaikealta, että saa nähdä, että koska niitä alkaa, että tuleeko niitä siinä mittapuussa, mitä niitä on niin lupailtu ja kaavailtu. Mutta joka tapauksessa, niin jos katsoo pidemmän ajan trendejä, niin
Pusseja on Euroopassa tehty paljon, sitten siellä on tehty määrätymään sylintereitä, mutta se mikä lähtee muotoon, niin prismaattiset kennot, siellä on unknown, joka nyt tarkoittaa ehkä sitä, että ne ei ole päättänyt vielä, että mitä ne tekee. Tekeekö ne sylintereitä vai prismaattisia kennoja sitten niin kuin loppupeleissä, mutta niin kuin vahvasti näyttää sillä, että prismaattinen kenno nyt olisi niin kuin se vetävä, joka ehkä ottaa se isoimman markkinasegmentin tulevaisuudessa, mutta kaikille muillekin varmasti löytyy se oma paikkansa. Joo. Ei ole niin kuin siitä epäselvyyttä. No, katsotaan nyt paluu vähän perusteisiin. Eli tosiaan käytännössä niin kuin, prismaattiseksi yleensä kun sanotaan, niin itse pussikennokin lasketaan prismaattisiksi kennoiksi. Okay. Mutta yleensä näin puhekielessä, niin sylinterit, ne on niitä sylinterin muotoisia kappaleita. Siellä on sisällä tommonen jellyrolli, mulla on sen vähän parempia kuvia siitäkin myöhemmin. Sitten prismaattinen on noita neliöitä ja sitten pussit on noita tommosia kevyitä. Ja periaatteessa jos on kaikissa vaan, että toi kennohan on vaan se ulkokuori sille elektrodifolioille, mitä siellä on. Joo. Ja sitten ne elektrodifoliot on jollain määrätyllä tavalla taiteltu tai rullattu sinne sisään ja pakattu sitten tonne pussiin. Eli periaatteessa tuollainen sylinterikin voidaan ajatella, että se on se pussi, mutta se on vaan rullattu. Kyllä. Se on justiin näinpä. Ja tässä on nyt vähän parempi kuva siitä. Eli tuossa nyt voidaan katsoa ja katsota, tuossa on toi cylindrical winding. Se on yksinkertaisesti, siinä on päällekkäin kuparifolio, joka on päärystetty anodimateriaalin molemmille puolille. Sitten alumiinifolio, joka on päärystetty katodimateriaalin molemmille puolille. Ja sitten se on vaan kääritty tolleen rullalle. Eli sieltä jää tonne ihan keskelle, sinne jää oikeasti ihan tyhjää ja sitä ei pystykään ihan rullata niin kuin täysin. Se on muutama milli, mitä sinne jää niin kuin vähintään tyhjää tilaa, koska siellä olisi muuten olisi tosi epätasainen toi sähkönjakauma, miten se menisi siellä kennossa, jos se pistäisi ihan kiinni. Mutta paras niin kuin analogia tuosta, että jos miettii minkälainen se on, niin vessapaperulla. Siinähän on myös, jos olet repimään, niin vessapaperulla se on monta kerrosta. Joo. Niin ihan samanlainen se on se jellyrolli akussa kuin periaatteessa vessapaperirulla on. Sitten siinä ulkokehällä yleensä vielä pistetään jonkinlainen niin kuin teippi tai separaattorikalvo, että se ei ole sitten siinä niin kuin osu siitä ulkokehältä, ei osu sinne kanisterin niin ulkoreunaan, että se eristyy siitä, että se osuu vaan päistä. Joo. Mutta siis lähtökohtaisesti toi on niin kuin se toinen muoto. Se voidaan tehdä myös, puhutaan prismatic winding, joka on ihan sama idea, eli tuommoiset pitkät foliot, mutta nyt ne laitetaan vähän tolleen, niin kuin, sinne jää vähän tommonen niin kuin pidempi väli tonne väliin. Ja toi mahtuu sitten siinä kivemmin tonne niin kuin prismaattisten kennojen sisään. Joo, oli se sitten pussi tai tämmönen niin kuin kovakantinen. Jotenkin tuntuu, että nuo sylinterikennot on niinku taas tilankäytöllisesti huonompia kuin... No itse asiassa ei ole. Ne on, jos puhutaan niinku sylinterikennosta, niin sylinterikenno on tilankäytöllisesti tosi hyvä niinku tilavuuden suhteen. Joo. Eli siellä tulee se, mulla on kuva siitäkin, mutta siinä tulee se pieni miinus, että kun sä et pysty ihan ympyröitä laittaa niin tiiviisti. Mutta se on silti, se on 90%. Niin se on aika, se heksagonisesti, miten sä laitat niitä, niin se on silti aika hyvä se täyttösuhde. Ja sitten nimenomaan, jos sä mietit tämmöistä, niin jos vaikka taitat tolleen prismaattisesti ton jellyrollin, niin sitten kun sä laitat sen neljänmuotoiseen kappaleeseen, niin sulle jää ne nurkat kumminkin tyhjiksi täysin. Ja se itse asiassa vaikuttaa yllättävän paljon tuohon niin kuin volumetriseen tilavuuteen. Sitten on tämmöistä ehkä enemmän niin kuin tuommoista single sheet stacking, niin se oikeasti tarkoittaa sitä vaan, että niitä laitetaan literallu päällekkäin, niin kuin leikattuja valmiiksi elektrodeja päällekkäin. Tai sitten voidaan tehdä tommonen Z-stacking, jossa tarkoittaa, että se separaattori menee siellä niin kuin Z-muodossa siellä niin kerrosten välillä. Joo. Sinänsä aivan sama asia, mutta toi Z-stacking on vaan semmoinen, mikä on automatisoinnissa helpompi tehdä, että siellä menee niin kuin yksi pitkä ja sinne vaan menee väliin niitä. Mutta siis periaatteessa toi on tosi yksinkertainen. Toi on periaatteessa todella yksinkertainen, kyllä. Joo. Nyt kun tuossa kävi justi eilen Jessen luona, niin se sanoi, että ei yleensä näissä kennoissa itsessään ole mitään vikaa. Että se on aina joku ulkoinen juttu, niin kuin kosteus, Kyllä. ja sitten rikkoo niitä akkuja. Että... Just näin. Ja sinänsä se on se kenno, niin kuin, sinänsä yksi kenno ei ole mitenkään, että se pystyy oikein sitä korjaamaan. Niin, joo, se on niin kuin, se suljetaan niin kuin hitsaamalla käytännössä kiinni ne kennot ja se on sitten siinä. Ei sitä niin kuin, tavallaan. Mulla oli joskus semmoinen niin kuin idea, saa käyttää jos joku haluaa startata, mä tiedän, että ei todennäköisesti toimimaan, mutta muistat tämmöisiä vanhoja kyniä, missä saa jonkun vedettyä semmoisen maailmankartan sieltä kynässä sieltä ja vastaavaa. Niin puhuttiin kierrättämistä silleen, niin miksei tehdä kierrättämistä sylinterikennoa, missä on semmoinen samanlainen veto, että pystyy vetämään se elektrodinrullaan sieltä niin kuin vessapaperina kokonaan ulos ja saa kierrättää sitten erikseen kannet. Ei tule toimia käytännössä, mutta musta hauska konsepti. Kyllä. Mutta se on tavallaan, se on sitä samaa tavaraa vaan pinottuna sinne tai taitettuna tai puristettuna se kasaan. Se on se kenno sieltä sisältä. No sitten jos ruvetaan katsoa näitä tyyppejä, niin miksi me nyt sitten lähdetään valittamaan vähän näitä eri tyyppejä? Tämä nyt vähän ehkä sulusti, kun loppupäätös tässä on se, että justiin se, että kaikkea pystyy käyttämään kaikkiin, mutta lähtökohtaisesti pussikennot,
jos mietitte minkälaisia pussikennot on, niin se on niin kuin kahvipaketti. Semmoista hyvin samanlaista vahvaa foliota pakettia, niin se on hyvin lähellä sitä pussikennon materiaalista samaa materiaalia. Sitten vaan sinne käytännössä, miten se pussikenno toimii, niin sä vaan laitat sisään ne tavarat ja suljet sen liimalla tai kuumapuristamalla niin kuin tiiviiksi. Joo. Ja sen takia sen alkuperäinen nimikin onkin Coffee Pack Cell. Okei. Eli sieltä löytyy. Se mikä tässä on niin kuin pussikennossa on hyvää on se, että se painaa todella vähän se ulkokuori. Joo. Jolloin yleensä näiden pussikennojen niin kuin volumetrinen ja massan perustuva energiatiheys, niiden kenno on kaikista suurin. Joka nyt sitten tekee sen, että semmoiset sovellukset, missä on pakko saada niin kuin tiiviisti ja pieneen tilavuuteen painoa vähän energiaa, niin niissä sitten voidaan käyttää pussikennoja. Kännykän akut on monesti pussikennotyyppisiä. Niissä on vähän jotain prismaattisia elementtejä periaatteessa voi olla, mutta ne on yleensä pussikennoja enemmän. Samoin droneen akut, ne on helposti pussikennoja. Mutta näitäkin varmasti, jotka näitä enemmän pelaa, niin tietää, että niitä on myös muunlaisia. Joo. Mutta lähtökohtaisesti se on se kennotyyppi, millä saadaan niin kaikkein suurin energiatiheys. Joo. Varsinkin kun meillä on vain yksi kenno käytössä. Asiat muuttuu vähän ongelmaksi sitten, kun tehdään moduuleja. Se, mikä niin kuin usein ei puhuta näissä kennoissa, on se, että pussikennon mekaaninen kestävyys on todella heikko, se on ihan ymmärrettävää. Se menee ihan solmuun, jos sä alat sitä niin kuin vääntelemään tai se ottaa iskuja. Käytännössä sitten, jos sä haluat autoon esimerkiksi laittaa pussikennon, sun on pakko rakentaa aika jykevä niin kuin joku tuki sinne ympärille. Plus sitten pussikennolla on se huono puoli, että se on joustava se materiaali, ja kun akut vanhenee, niin siellä syntyy kaasua akun sisällä. Se paisuu, monet on varmasti nähnyt, jos sä laittaisi niin tämmöisiä paisuneita akkuja. Joo. Se on käytännössä hiilidioksidia ja metaania ja vetyä, mitä siellä niin kuin syntyy sivureaktioissa siellä akussa, ja se pikkuhiljaa, kun se on tiivis pussi, niin se kertyy sinne pussin sisälle. Ja sitten jos et sä purista niitä pussikennoja, eli kun sä kasaat tommosen moduulin sitten näistä, niin sun on pakko puristaa sitä jonkin verran. Nyt mä en ihan muista, että se oli jotain lukujakin, paljonko se pitää suurin piirtein olla se puristus. Se ei ole aluksi kovin paljon, mutta sitten se pitää tavallaan kestää loppuvaiheessa, kun siellä nousee paine sisällä, niin se pitää kestää tosi paljon sitä puristusta. Joo. Jos ei sulla tätä puristusta ole niillä kennoilla, sun kennon tämä elinikä voi helposti puolittua. Eli tämmöinen niin kuin mekaaninen puristus niillä kennoilla, niiden syklauksena, se on itse asiassa tosi tärkeää. Okei. Ja se on taas viittaa Jessen kommentteihin, kun se ottaa niitä moduuleita ulos jostain tietystä akusta, niin sitten se saa niitä takas, kun ne on niinku pullistunut. Joo. Ja ne pitäisi saada kuitenkin sinne. Kyllä. Oliko kyseessä niinku sylinterikennot vai minkälaiset Kyllä ne oli mun mielestä enemmän tämmöisiä niinku prismaattisia, sellaisia kyllä. kantikkaita, mutta en mä tiedä mitä siellä sisällä. No, mutta nekin paisuu. Ne prismaattisetkin, se on silti alumiinia, niin kyllä se, tai terästä jossakin tapauksessa, se antaa periksi. Joo. Sitten näitä on tosi erilaisia näitä pussikennoja, noi tapit, eli tapit on tavallaan noi kontaktoilut, mistä ne sitten niin kuin kontaktoidaan kiinni niihin elektronifolioihin. Joo. Kun nehän ei tietenkään saa olla ristiin. Niitä on joko toisella eri puolella tai sitten samalla puolella, ja varmasti löytyy niin kuin tosi paljon kaikkia niin kuin tubeless designeja, mitä niin Tesla on puhunut, niin hyvin myös samantyyppisiä kikkailuja löytyy pussikennoilla myös. Tässä on myös pussikennolla on myös se raja, että kun se on niin huono mekaaninen niin kuin se rakenne, niin siinä on määrätty raja, kuinka paksun sä pystyt pussikennosta tekemään. Okay. Eli niin kuin, olikohan mulla tossa, niin tommonen niin kuin 15 mm, niin se alkaa olla, niin kuin, eli 1,5 senttiä, alkaa olla semmoinen ihan maksimi pussikennon paksuus, mikä se on. Justiin se, että pussikennon yleensä semmoinen niin kuin maksimipaksuus on semmoinen 15 mm. Trendi on kumminkin siinäkin selvä, että vaikka tehdään noin 15 mm paksuja pussikennoja, niin sitten vaan niiden pituus on kasvanut. Eli niistä on tullut koko ajan, niin kuin, tuossa on niin kuin ratio 4 yhteen, eli tarkoittaa, että niin kuin 1 sivu on 4 kertaa pidempi kuin 1 sivu. Että se on niin kuin selvästi niin kuin sinne päin ollaan menossa, että pitkiä ja ei niin paksuja kennoja. Ja siinä yhdessä pussikennossa, niin siinä on niinku yhdet kerrokset kaikki, vai voiko siinä olla monta kerrosta? On, siellä on monta kerrosta. Siellä on monta. Joo, eli jos nopeasti vielä vilkaistaan tuo. Eli siellä on esim. Toi single seat stackin tai Z-stackin, mutta siellä voi olla itse asiassa toi prismaattinenkin winding siellä sisällä. Joo. Eli sä pystyt minkä tahansa tommosen, niin kun sulla on ne pakattuna, niin ei sulla väliä, sä voit laittaa ne pussiin niin kuin, miten sä haluat. Aivan, joo. Totta kai sä voit tehdä labrassa, siinä puhutaan semmoista yksipuolisesta pussikennosta, että sulla on vain yhdet kerrokset siellä, mutta sitten sulla on niin paljon kaikkea turhaa siinä, että se energia, se toimii jonnekin labratutkimukseen toimii, että sulla on niin yksi kerroksinen, mutta käytännössä sitten niin kun pitää saada paljon tiheyttä, niin ne on aina kaksipuolisesti pinnotettuja ne foliot ja sitten niitä oman päällekkäin. Joo. Niin, tässäkin just se selvä trendi, koko ajan mennään isompiin ja isompiin kennoihin tässä pussikennopuolellakin. Mutta eikö tuossa PYDn akussa, niin siinä on melkein niin kuin auton levyisiä? Kyllä, ne on niitä PYD Bladein kennoja. Mulla on niistä tässä
mä en nimittäisi niitä enemmän prismaattisiksi, koska ne on kumminkin semmoisia kovakuorisia. Joo. Mutta tavallaan mä oon nähnyt semmosenkin jonkun halppis Kiina-version, missä siellä on 2 tavallaan pitkää pussikennoa lyöty vaan tämmöisen niin kuin prismaattisen kotelon sisään ja sitten kutsuttu sitä bladeiksi. Okay. Mutta niitä on siis, designia löytyy yhtä paljon kuin ihmisiä. Mutta sitten on meidän niin kuin vanhin tuttavuus eli sylinterit. Ja sylinterithän on fakta, että ne on ollut ne dominoivat kennot. Niitä on valmistettu pisimpään. Ollaan todella hyviä niiden valmistamisessa. Varsinkin niitä on 18650 ja 21700. Nämä on nämä numerot. Ja mistä nuo numerot tulee, niin 2 ekaa numeroa kertoo ympyrän halkaisijan ja 3 seuraavaa numeroa, tai 2 seuraavaa numeroa kertoo sitten montako millimetriä se on korkea. Joo. Siellä on jostain syystä niin kuin, jos miettii noita lukuja, niin aina puhutaan 18650, niin se on silti 60, eli 65 mm korkea, siellä pitäisi olla pilkku välissä, koska Tesla on ottanut tosta, se ei ole 46800, vaan 468. Ne on säästänyt yhden merkin, että siellä on niinku kaikesta Teslan tyyliin otettu kaikki turhat pois, mutta sen takia siellä niinku on outoja tommosia, että miksi joku on niinku eri pituisia. Onko niinku, nyt jos puhutaan ihan peruspattereista, Duracell, vartaparistot, niin onko se rakenne samanlainen? Että se ei ole vaan niinku, kemia ei ole sillä, että sitä voisi ladata. Ei itse asiassa, ei ole ihan samanlainen sisältö. Siellä on niinku, monesti nämä Duracellit on, jos mä muistan oikein, ei voi sanoa, että ei voi ikinä olla, mutta siis monesti siellä on, nämä Duracellit on silleen, että siellä on vain yksi tämmöinen keski elektrodi ja sitten koko ulkokuori on sitten toista elektrodia. Joo. Ja se johtuu siitä, että ne materiaalit, mitä ne siellä käyttää, on niin paljon paremmin sähköjohtavia ja sitten siellä on, kun siellä on käytännössä vetyioni, mikä siellä kulkee siellä niin kun elektrodissa liikkuu niin paljon nopeampaa, niin siellä ei haittaa, että ne elektrodit on paksumpia. Okay. Niin sen takia ne on mutta periaatteessa ne sylinterit nehän noudattaa samaa numerointia. Niistä löytyy ne, mä en nyt muista mikä ne numerot on, mutta tämä on se sama standardi, miten nämä nimetään. Ja se itse asiassa standardisointi on yksi iso ero näissä sylintereissä, tai siis, että ne on hyviä, koska justiin se, että jos sä mietit, että sä suunnittelet jotain, sulla on sovellus johonkin vaikka tuommoiseen e-skuuttiin, niin se, että sä suunnittelet sen, että okei, mä käytän nyt 2700 kennoja, niin sulla on 30 valmistajaa, mistä sä saat valita kennot ja saat kaikkia kilpailuttaa, että sä saat halvimman hinnan, koska niitä valmistetaan niin älytön määrä. Joo. Sen takia tämä on hyvä tämä sylinteri, koska niillä on tämä oma standardisointi ja se pystyy käytännössä helposti vaihtamaan toisen. Se ei ole mikään ongelma, kun sä rakennat uuden, ne otatkin toisen valmistajan. Totta kai se joudut sitten vähän PM:ssä ehkä modaamaan sen mukaan, mutta se on pienempiä juttuja. No tuosta aikaisemmin puhuttiinkin noita sylintereistä, että se pakkaustiheys teoreettisesti, niin se on jopa 90. Jos me lähdetään miettimään, kuinka me laitetaan noita sylintereitä tolleen heksagoneisesti, eli laitetaan aina se tuohon väliin, se seuraava rivi, niin se on noin 90%, mitä me saadaan täytettyä sieltä tilavuudesta. Mutta käytännössä tietenkin akkupakettitasolla niin se tipahtaa noin 60 se, mikä se, koska siellä pitää jäähdytyskin suunnitella. Niin, joo. Yleensä sylinterit on suhteellisen pieniä, eli nythän se 4680 ja nyt taisi olla joku 56 jotain oli, minkä mä näin, että joku Kiinasta oli tehnyt isomman kuin tämä 4680. Se on, sanotaan näin, että se tulee, mitä isommaksi sylinterikenno menee, niin sen vaikeammaksi tulee sen jäähdyttäminen. Ja se on se oikeastaan se syy, että mulla on muutama slaidi tuosta myöhemmin vielä siitä, niin että miksi me ei pystytä rakentamaan semmoista kiekkoa tavallaan sylinterikennosta. Vaikka se voisi olla ihan muuten kiva laittaa siihen ellyrolli, siinä on vielä ongelma. Siinä on tämä suhteessa tilavuus suhteessa siihen pinta-alaan, niin se on sylinterissä tosi huono verrattuna prismaattisiin kennoihin. Ja se on nimenomaan sitten se, että jos sä teet liian iso, niin ja sitten siinä on myös se, että kun sulla on ne elektrodirullat siellä kehällä, niin sulla on tavallaan hyvin erilaiset sähköiset olosuhteet siellä keskellä, missä sulla on lyhyet matkat. Ja samoin sitten, kun ne on pyöritetty rullalle, niin siellä tulee tämmöisiä erilaisia stressitekijöitä sille elektrodille, onko se tosi pienellä tai sitten tosi laajalla pinta-alalla. Koska siellä ulemmalla kehällä se on miltei jo suora, kun taas sitten se on siellä lähellä, niin se on näin, niin sillä on vaikutusta tämmöiseen potentiaalin jakautumiseen ja virran kulkuun siellä sisällä, jolloin siellä saattaa sylinterin sisällä syntyä tämmöisiä gradientteja, jotka on, aina jos puhutaan gradienteista, ne on yleensä huono juttu akulle, koska se meinaa epätasasta vanhenemista, jolloin se sitten vaikuttaa akun elinikään. Eli se on sylinterissä, että varmaan jos, ja nythän nimenomaan se Teslan se Tubeless design, mitä siinä on tehty, tuossa näkyy ne pikkutäpit, näkyy tuolla tommonen mikä menee sinne plus VE, eli tuohon päällypintaan, menee vaan tommonen ohut yksi. Tuo oli se vanha tapa, eli laitettiin vain yhdestä tommonen, koska se kuparifoliohan on yhtenäistä foliota, niin ei sun tarvitse laittaa kuin se, anteeksi tuossa tapauksessa alumiini, niin laitetaan se vain yhdellä
kiinni, mutta mitä Tesla teki, se taittoi on niin kaikki päällekkäin ja laittoi niin, sulla on paljon isompi sähkö, pienempi resistanssi ja parempi lämmönjohtavuus. Joo. Ja mä itse asiassa veikkaan, että se lämmönjohtavuus on isompi asia siinä niin kuin 4680-kin, että se on tehty sillä niin kuin tablet-designilla kuin se sähköjohtavuus. Mutta tosiaan se on niin syljentäiden tyyppi, että varmasti vielä joku tekee vähän isompia, mutta nythän nähdään, että sillä Teslalla on ollut ihan hirveästi ongelmia saada niitä 4680 niin hyvin toimimaan ja nehän ei, ne kennot tai Yt, missä on 4680, niin ne ei lataudu yhtä kivasti, pikalataudu yhtä kivasti ne Model Yt. En tiedä, onko ne varovaisia, onko se vielä kehitysvaiheessa, mikä siinä on, mutta tai sitten siinä on fundamentaalisesti, siellä voi tulla vähän fysiikkakin vastaan. Ne tietää vaan, että jos ne lämmittää liian kovaa, niin sitten se vanhenee niin nopeasti se kenno, koska kyllä ne kumminkin haluaa maksimoida sen eliniän. Joo. Se mitä sylintereillä, no tää on ihan sama trendi, isompia ja isompia tehdään. Että nähdään varmasti jossain kohtaa sitten tulee se raja vastaan, että kuinka isoja kennoja sitä pystytään tekemään. Mä oon nähnyt jotain semmosia niin kuin lähes tynnyrin kokoisia natriumionikkokennoja. Ne oli aika villin näköisiä, en tiedä miten ne oikeasti toimii, mutta tämmöisiä on ainakin protoja on tehty. Sitten on vielä prismaattiset, ja nämä on nyt niitä kovakantisia. Tuossa nyt näkyy tuossa asemalla ylhäällä näkyy tommonen räjäytyskuva, minkälainen siellä on. Nyt siellä on niinku yksi tommonen niinku jellyrolli laitettu sisään, mutta siellä ihan hyvin voi olla 2 jellyrollia joskus. Joo. Ne voi olla peräkanaa, ne voi olla vierekkäin. Tosi monta eri designia käytetään. Ja näitä on sitten niinku ihan valtavan montaa eri mallisia. Ei ole olemassa mitään semmosia kovin vahvoja standardeja, mikä ohjaisi, minkä kokoisia näistä tehdään. Ja se on mielestäni ihan hyvä, koska se on mahdollistanut tämmöiset niinku hullut designit, niin kuin toi Bladein, että sulla on niinku koko auton levyinen akku. Eihän, jos sulla on standardisoitu koot, niin olisi mennyt hyvin paljon aikaa, että joku olisi niin tavallaan ollut tarpeeksi rohkeat rikkonut standardeja niin paljon, että olisi niinku tehnyt. Sitten on tämmöinen VDA-standardi, se on Sakemannien oma automobiilistandardi noista prismaattisen kennojen koosta, mutta ei mitenkään nyt olemassa, mutta ei ole mitenkään niinku dominoiva, sanotaanko näin. Joo. Eli löytyy niinku tavallaan semmoisia alumiinikoteloita, kun sä löydät, niin semmoisia löytyy noita prismaattisia kennoja. Tuossa on nyt sitten ero, että niissäkin saat, niinku, että sulla on tapit tuossa päällä, tai sitten ne voi olla niinku Bladeissa, ne on niinku eri päissä ne tapit, mistä se sitten sähköiset kontaktit tehdään. Joo. Ne on tosiaan niinku sinänsä hyviä, koska ne on niin tosi jykeviä itsessään, niitä pystyy tosi helposti itse kuljettamaan. Se elektrodi, miten se on siellä, niin se on joko just tommonen niinku Z-foili tai Z-taitettu, tai sitten tämmönen niinku jellyrollin tyyppinen, mikä sinne laitetaan sisään. Ja se on etuna se, että kun ne on kovia, niin ne toimii tämmöisen niin kuin omana rakenteellisena kappaleena siellä akkukennossa kokonaan. Siinä on myös siinä on etunsa ja haasteensa, mutta yksi laite tosta, niin että ne on isoja, koska sitten jos ne on isoja, niin sulla tulee vähemmän myös muita sähkökontakteja sinne autoon. Että jos sulla on teet noista 18650, mitä siellä ensimmäisessä X:issä oli, niin siellä on 7-8 tuhatta, kun niitä kappaletta oli niissä isommissa akustoissa. Niin se on aika monta sähkökontaktia, mikä pitää hitsata kiinni, että saat jokaisen kennon laitettua siihen akustoon. Verrattuna sitten tommoseen, jossa sulla on 100 kennoa, on tyyliin 126 taitaa olla ne bladeit, että sulla on vain 126 kennoa peräkanaa. Joo. Se on siinä. No, tässä on ihan sama trendi, eli kaikki isompaa ja isompaan mennään. Eli tässä on aika vahvasti pituus ja leveys kasvaa, samoin myös tuo paksuus ne alkaa olla. Ne on aika jytkyjä noin isommat kennot jo, eikä varmaan ole edes isompia prismaattisia, mitä markkinoilla on. Ja autot käyttää ehkä semmoisten 100 amperitunnin prismaattisia nykyään keskiarvolta, mutta sitten tämmöisissä paikallisissa energiavarastoissa ne on nähnyt jopa 400 amperitunnin prismaattisia kennoja. Joo. Eli ne alkaa olla ihan hirvittävän kokoisia ne kennot. Minkä takia muuten puhutaan amperitunneista, kun kuitenkin sitten se kilowattitunti tai wattitunti olisi se? Ja onko se jännite aina sit sama kaikissa? Ei. Jännitehän tulee sieltä kemiasta, eli NMC:llä on vähän korkeampi jännite kuin LFP:llä. Amperitunnit se on varmaan vähän. No mä oon sitä mieltä, että se on parempi mittari, koska se amperitunnit kertoo suoraan sä pystyt muuttaa sen amperitunnin suoraan aktuaalisesti, montako litiumia siellä liikkuu. Se on hyvin helppo lasku. Kun taas sitten wattitunneissa, jos lasket, niin sit sulla on aina se jännite, sulla saattaa olla jännitehäviöitä ja se vaikuttaa, että millä nopeudella sä oot sen mitannut, että paljon sä oot saanut sieltä energiaa ulos. Niin amperitunnit on tavallaan, se otettu yksi muuttuja pois ja siellä se paremmin vertailee niitä saman kemian sisällä, niin se vertailee paremmin, että paljonko siellä on nyt sitä aktiivista materiaalia siellä akun kennon sisällä. Se on ehkä se etu siinä ampperitunneissa. Joo. Mutta molempia, kyllähän ne aina jos sä katsot tuommoista kennon speksiä, kyllä siellä molemmat lukee, ei se ihan näin varmasti.
Ja ehkä kuluttajalle myönnän, että se on niin kuin BMW näissä i3 käytettiin sitä Kyllä, 60 amperituntia vai mitä niin siellä. kuka se ei mä en vieläkään ymmärrä. Ei se kannata, että eihän kuluttaja, kun se on kuluttajan kiinnostunut sitä rangesta tavallaan. Niin, kyllä. Ja ehkä kilowattitunneista. No mutta nyt ollaan tässä, niin kuin, tässä jutussa taas, että mä oon nyt sanonut, että näitä, justiin noita prismaattisia, niitä voi ajatella, niin autoissa on tosi paljon, missä on niin kuin tilaa laittaa näitä prismaattisia, kun taas sitten sylinteri on vähän semmoinen all around, sä pystyt tekemään siitä tehoa vaativiin sovelluksiin tai energiaa vaativiin sovelluksiin, ja niitä on helppo valmistaa halvalla. Koska siinä on justiin se, että se miten sä suunnittelet ton jellyrollin, niin sillä on, sä pystyt sin avulla optimoimaan se, että tuleeko siitä niin kuin tehokas kenno vai energiatiheä kenno. Okay. Molempia ei voi olla käytännössä ikinä, koska ne on niin kuin vastakkaiset ominaisuudet. Sun pitää vähän valita, että haluatko nyt siitä niin kuin, energiatiheän vai sitten, että se latautuu ja purkautuu nopeasti. Joo. Ja miten se niin kuin, tavallaan tehdään, niin se menee sinne materiaalitasolla jo sitten tosi paljon, että minkälainen kun se pinnoitetaan se folio, niin minkälaisia on ne materiaalipartikkelit. Eli jos me haluttaisiin mahdollisimman tehokas kenno, eli saadaan purettua ja ladattua se mahdollisimman nopeasti. Eli esimerkiksi droneihin tarvitaan tai tämmöisiin EV-tolleihin, mitkä lähtee niin kuin eteenpäin, ja sähkötyökalut, ne on kaikki tämmöisiä niin kuin tehokennoja enemmän, mitä siellä käytetään. Joo. Laitetaan pieni partikkelikoko sinne materiaaliin, laitetaan paljon johtavuushiiltä sinne sekä, että se johtaa hyvin sähköä se elektrodi, tehdään paksumpi tosta siitä foliosta, minkä päälle se pinnoitetaan. Ja nämä on kaikki semmoisia asioita, että sulla tavallaan nousee se hukkamateriaali siellä kennosta, jolloin niiden energiatiheys automaattisesti laskee. Mutta sitten jos me halutaan taas energiatehokas, tai siis energiatiheä kento, sitten laitetaan isompia partikkeleita, laitetaan vähemmän johtavuushiiltä, käytetään ohuempaa kuparia, yritetään niinku käyttää niin vähän kaikkea tuommoista niinku hukkaa, laitetaan sitä aktiivista materiaalia, mikä säilöö sitä oikeasti sitä energiaa, laitetaan sitä niin paljon sinne kuin voidaan, kun taas sitten tämä kaikki muu, niin mennään niin minimillä kuin ikinä pystytään. Joo. Ja kyllähän tämä näkyy niinku selvästi näissä niinku esimerkiksi prismaattisissa kennoissa, mikä on tarkoitettu noihin niinku energiavarastoihin, niin niissä on yleensä ne on suunniteltu tällä puoli C-nopeudella, mistä puhuttiin viimeksi, eli niinku 2 tunnissa maksimissaan niinku tyhjäksi ja täyteen. Joo. Kun taas sitten autonakku, niin kyllähän se antaa ihan iloisesti sitä niin kuin yhtäkin seetä. Mutta autonakku on itse asiassa niin kuin enemmän energiapainotteinen kuin tehopainotteinen, koska siis ne on silti suhteellisen lyhyitä semmoiset niin kuin 1C-piikit, mitä niin kuin otat sieltä autosta. Että yleensä se on semmoista niin kuin 0,3 C se ajelu, ettei se ole edes niin rasittava, että ne on enemmän niin kuin energiakennoja sinne autoihin. Ja tämä on tosiaan sitten niin kuin ihan oma tieteensä, ei mennä siihen enempää, mutta niin korostan sitä, että se on niin kuin, silti menee sinne, niin kuin, minkälaiset ne materiaalit on, mitä sä laitat sinne kennon sisään, niin se vaikuttaa siihen, että kumpaan sovellukseen se menee paremmin. Ja kaikista näistä kennoista periaatteessa pystyy tekemään niin kuin molempia, mutta yleensä se on silti, että ne tehokennot on pusseja tai sylintereitä, kun taas sitten enemmän tämmöisiä energiapainotteista ne on pakannut mennä sylintereihin ja prismaattisiin. Tällainen karkea jako. Mutta joo, tosiaan tosi monet vaikutukset. Nyt on tämmöinen hyvä kuva esimerkki siitä, että miten siinä niin periaatteessa, jos mietitään, että toi olisi vaikka 10 millimetriä tuo kuva, jos laitetaan enemmän epäaktiivisia kerroksia, niin silloin meillä jää vähemmän. Me saadaan tulla niitä enemmän kerroksia enemmän, eli sanotaan jellyrolli menee niin kuin useamman kerran. Vähän niin kuin inflaatio on syönyt vessapaperin paksuutta koko ajan. Niin, se menee enemmän kierroksia siihen vessapaperirullan yli. Viimeksi puhuttiin parkkipaikasta olutlaisesta, nyt puhuttiin vessapaperista. Siitä tulee muuten nyt otsikko tähän. Mutta joo, toi on tommonen niinku, se on ihan täysin loogista ja niin kuin sanoit, että se ei ole niinku monimutkainen se rakennehan, se sieltä sisältä ei ole. Ennuste näyttää, että ei ole niinku ihan hirveästi näyttää, että ei kasva enää noiden niinku energiatiheillä niinku, tavallaan tällä nykyisillä kemioilla, sanotaanko näin. Eli siellä on kyllä niinku aika lailla optimoitu nämä, että se pitää tapahtua niinku siellä puhtaasti materiaalitasolla, että sinne saadaan tungettua lisää energiaa siihen samaan tilavuuteen. Joo. Eli kyllä nyt siis on vielä näkyvissä, on monta asiaa, mitkä voidaan vielä tehdä, mikä sinne parantaa, mutta kyllähän nuo niinku energiatiheydet alkaa olla aika hurjaa jo noilla niinku. Eli nyt lähestytään 1 kilowattitunti per litra. No siellä väitetään, että niinku tämmöiset hyvin korkea kemiaoptimoidut niin pääsis niinku sinne tasolle. Se on 2030 on se aikajana. Niin joo, okei, se oli aika kaukana. Mutta kyllähän semmoista niinku, nehän on nyt jo tuommoista 750 wattituntia per litra helposti nuo kennot. Joo. Että kyllä ne on niinku kovia lukuja jo ja mahdollistaa monta eri sovellusta. Että sen painopuolihan varsinkin jonkun lentämisen puolesta, niin se on vielä haaste. Että se on sanottu, että painopuolella tarvitaan semmoinen 400 wattituntia per kilogramma,
on niin kuin mitä tarvitaan lentämissovelluksia esimerkiksi tulevaisuudessa. Ja sinne on kyllä vielä haasteita. Että kyllä semmoisia kennoja pystyy tekemään, mutta ne ei sitten kestä niin paljon aikaa yleensä. Mutta sitten päästään niin oikeastaan tähän, että mitä ne erot sitten on. Tässä mä olen hokenut, että kennot on niin kuin same but different. Ja nyt ehkä niin kuin prismaattinen näyttää niin kuin se, mikä se voittaa, niin lämmöntilan hallinta. Se on niin kuin tavallaan se iso juttu näissä, niin kuin, mikä tekee niistä erilaisia. Ja nämä kennot, nämä tyypit, niin ne lämpee tosi eri lailla. Eli sylinterikenno, niin se pakkaa olla, että se lämpee tuosta niin kuin keskeltä. Joo. Ja tolleen niin kuin pitkittäissuuntaisesti. Ja se lämpötila keskittyy tonne niin kuin keskelle, jolloin se tulee nimenomaan tämä ongelma, että sulla on lämpötilagradientti sun kennossa ja silloin se keskiosa kuluu nopeampaa kuin se muu osa. Kun taas sitten prismaattiset ja pussikennot ja kaikissa, jossa on tämmöiset tabit, niin ne on niiden niin tabien läheltä näkyy niin kuin selvästi, että ne on niin kuin kuluneempia alueita siellä kennossa. No tuossa on vielä tästä jellyrollista, miten se johtaa sähköä, eli lämpöä, niin se on ihan todella, siinä on niin kuin kertaluokkien ero siinä, että kuinka se johtaa lämpöä siihen niin kuin pystysuunnassa, jos mulla on kenno näin pystyssä, niin kuinka se johtaa lämpöä siinä pystysuunnassa versus sitten niin kuin sitä läpi. Joo. Ja tämähän johtuu siitä, että siellä on ne metalliset virrankerääjät, niin nehän on hyviä johtamaan lämpöä, mutta sitten se aktiiviset materiaalit itse ja se muoviseparaattori, niin sehän ei johda, niin kuin johtaa todella huonosti lämpöä siitä läpi. Jolloin siinä kun mietit sitä Teslankin, miten se on suunnitellut sen sylinterikennojen jäähdyttämisen, kun sehän jäähdyttää vain sivusta. Ja monesti onkin ehdotettu, että jäähdytettäisiin niin kuin näitä tapeja, eli niitä niin kuin päätypaloja, koska siellä se tulee niin kuin ensiksi lämpö. Mutta siinä on itse semmoinen efekti, että koska se itse se kannu, niin se itse kannu johtaa kans aika hyvin lämpöä. Se riittää silleen, että se johtuu tuolta keskeltä siihen kannuun ja sitten se kannu levittää sen niin kuin lämmön. Mutta niin kuin tulee, että isommissa kennoissa niillä on koko ajan pidempi matka kulkea sieltä ja se keskittyy niin kuin sinne. Iso kenno tarkoittaa isompia virtoja, niin se keskittyy vieläkin sinne niin kuin syvälle, joka vaikuttaa siihen kulumiseen. Sinne keskellehän jäi nyt sitten semmoinen kohta, mihin ei saanut rullattu, niin eikö sinne voisi laittaa jonkun jäähdytyskanavan sinne keskelle? Joo, semmoisia on ideoitu, että laitetaan niin kuin läpi kennosta semmoinen niin kuin jäähdytyskanava. Niin. Kyllä, on ideoitu, mutta siinä varmasti on se, että ja varmasti pystytään tekemäänkin semmoinen, mutta se on se, että mikä se valmistuskustannus on verrattuna siihen hyötyyn. Niin. Kyllä. Koska sittenhän sun pitää kuitenkin olla täysin suljettu se kenno, että teekö sä semmoisen kennon, että sulla on niin kuin donitsi periaatteessa. Joo. Sehän voisi olla se yksi vaihtoehto, mutta kuinka paljon kalliimpi se on tehdä semmoinen donitsi-kenno verrattuna, kun se on, että jos toinen maksaa 4 senttiä enemmän kuin toinen, niin se on kennomaailmassa, niin se voi olla niin kuin no-no. Eli se on niin pienistä eroista, jos se kumminkin pystytään tekemään se jäähdytys niin kuin muulla tavalla. No nyt kun tuli hinnasta puhe, niin paljon nyt yksi tuommoinen kenno sitten maksaa? No yhtä kennoa en osaa nyt heittää suorilta, riippuu niin paljon valmistajasta, mutta jos katsotaan, niin nythän niin kuin kennojen hinnat on, tai siis tämmöisen, niin kuin jos aina miten se mitataan, niin se on $1 per kilowattitunti. Niin nyt mennään tällä hetkellä, viimeisimmät luvut, niin mennään alle 50 dollarissa per kilowattitunti. Okay. Se on niin kuin LFPtä ja LFMPtä, missä siellä on sitä mangaania mukana. Ja se on kyllä luvattoman halpa. Siis se on niin kuin, en tiedä, pysyykö niin kuin taas niin kuin näin halpana vuoden ajan. Mutta nythän oli itse asiassa, kun nyt on vähän sakkaa markkinat, ei vedä niin hyvin sähköautot ja on kumminkin skaalattu ylös tehtaita ja näyttää, että litiumikin riittää tällä hetkellä oikein hyvin, että siellä on ylituotantoa tuotteille, niin ei siinä tällä hetkellä näytä olevan mitään niin kuin hinnannousupainetta. Ja sitten kun kennolla on kumminkin se, kun sä valmistat sen, niin se vanhenee muuten sulle hyllyy. Sun on pakko saada se myös niin kuin eteenpäin, niin nehän myy niitä, vaikka kyllä siis olen lukenut siitä, että ne myy tällä hetkellä niitä tappiolla, niitä kennoja välillä niin kuin pois varastosta, kunhan ne saa niitä eteenpäin. Joo. Ja itse asiassa hintaerot niin kuin LFP ja NMC välillä ei ole, että NMCkin se on mun mielestä kans mennyt jossain $70 per kilowattitunti, että siis halpaa tällä hetkellä. Mutta siinä totta kai vaikuttaa se, että on koko ajan kasvatettu sitä kennojen kokoa, välttämättä just semmosia niin kuin tehokkaita kennoja sä et saa tuolla hintaa. Eli ne on nimenomaan näitä niin kuin energiakennoja ja autonakkuihin meneviä kennoja, jotka niin kuin on saavuttanut tämmöisen niin kuin ison skaalan. Että kyllä siihen vaikuttaa se, että sitten justiin se energiakenno, kun siinä on enemmän kuparia ja sitä valmistetaan paljon pienempiä eriä, kun markkina on paljon pienempi, niin ne totta kai maksaa vielä enemmän. Että se on aina mielestäni vähän hämäävää, kun puhutaan noista, niin sitten kaikki ihmettelee, kun ne katsoo verkkokaupasta. Miksi nämä kennot maksaa paljon enemmän, niin no se nyt on se joku, joka ostaa suoraan valmistajalta, on ilmoittanut, että hän saa tällä hintaa. Niin, mutta onhan ne kuluttajallekin halpoja. Mä justiin kattelin niin semmoisen isoja LFPn energiavarastoja, suunnittelen siis itselle, mietin, että pitäisikö hommata oma pikkuakusto, niin $90 per kilowattitunti oli, mitä LFPtä lähti hyllystä. Niin kuluttajalle.
No se on jo Se oli kyllä alennuksessa, että taisi olla ihan niin kuin oikea alennus siinä kohtaa, mutta niin kuin ne on. Siinä ei ole sitten mitään BMS vielä. Ei ole Eikä mitään. Niin kuin, se on vaan se on se kenno. Kenno vaan, joo. Kyllä. Niin, ja sitten tässä on nyt se, itse asiassa kun mennään niin kuin koko ajan paksumpiin, kun meillä on tommonen vielä ohkaisempi kenno, niin kuin 1.8 ja 2.1, niin siinä kohtaa se lämpö vielä suhteellisen hyvin saa johtumaan tuosta läpi siihen kylkeen, siihen kannuun. Se menee niin kuin sieltäkin läpi, vaikka se resistanssi on tietenkin isompi. Mutta sitten kun taas me koko ajan kasvatetaan, niin sitten se pääreitti on niin kuin alkaa olla, että se ei oikein niin kuin tahdo johtua enää sieltä sisältä sinne ulos, vaan se on pakko johtaa tuolta alakautta se lämpö. Ja sitähän monet on kritisoinutkin Teslaa, että se, niin kuin se jatkoi sivujäähdytyksellä tässä 4680, eikä ruvennut käyttää mitään muuta jäähdytystapaa. Prismaattisesti sitten, miten ne on yleensä pohjajäädytettyjä. Mutta nyt kyllä alkaa näyttää sitä, että varsinkin nämä kun ne tekee näitä seltupäkkejä näistä prismaattisesti, siellä on se Katlin, Goolin ja sitten Pydin Blade, no nämä molemmat, niin itse nyt Bladeista en ole ihan varma, mutta veikkaan että sekin, mutta Goolin ainakin, että siellä menee välissä semmoiset jäähdytyskanavat. Eli se on niinku kans siltä niinku isolta sivulta jäähdytettyjä ne prismaattiset kennot, että pohjajäähdytys on esimerkiksi, Meppi käyttää esim. Pohjajäähdytystä näissä omissa. Se on mielestäni vähän jännä tapa, koska lämmöllä on kuitenkin pakkaa nostaa ylöspäin, että mun mielestä se olisi niinku järkeä jäähdyttää yläpuolelta. Mutta varmasti tässä on varmasti semmoinen, mikä kehittyy tulevaisuudessa vielä, tulee vielä tosi niinku villeä ratkaisuja jäähdytyksen suhteen. Ja samoin näitähän on tosi monta erilaisia tapaa ja nythän niinku meidän, miltä ei voi sanoa paikallinen tamperelainen Avantti, nehän pisti oman tämä moduulitehtaansa pystyyn. Ja nehän käyttää immersiojäähdytystä. Sehän on niinku todella hyvä, koska sulla on ja se on yleensä, se on vielä, mä justiin kuulin siitä, että se on kuulemma täysin passiivinen se immersiojäähdytys. Eli sen saa myös aktiivisena, silleen, että ne kierrättää sitä nestettä, mutta lähtökohtaisesti siellä on niinku tarpeeksi sitä, se on jotain, ei ne kerro mitä se on, mutta se on pakko olla jotain mineraaliöljyä, mikä ei johda sähköä. Ja ne on kokonaan upotettu sinne ne kennot. Sehän on täydellinen lämpötilakontakti niin kuin joka puolelta kennoa, niin sehän on tosi hyvä. Syy, miksi mä en usko, että se ihan heti tulee autoihin, on se, että sillä sä maksat niin kuin aika iso rangaistuksen energiatiheydessä sitten, kun se ja se on kallis. Mutta sitten tuommoisessa työkoneessa, mitä Avanti tekee, tuommoisia pieniä työkoneita, mitä se niissä haittaa? Se ei tunnu niin kuin missään siellä, että se painaa niin kuin se itse asiassa tarvitaan vastapainoa niissä koneissa. Kyllä, just näin. Niin se on mun mielestä se on tosi hyvä ratkaisu niin kuin käyttää niissä. Kunhan löytävät, varmasti sielläkin sitten korroosien kanssa voi tulla haasteita, että ei olekaan, jos sille tulee yhtään epäpuhtauksia sinne nesteeseen. Niin, vettä siellä. Mutta periaatteessa siis mä tykkään kyllä niin kuin immersiojäähdytyksestä niin kuin ideana tosi paljon. Mutta nyt sitten se kenno pitää olla täysin tiivis, että kyllä. Se rakenne on sitten vähän erilainen vai? No ei, kyllä ne on niin kuin vai saaks, ne on se kahvipussi tiivis? Kyllä ne on täysin tiiviitä, ei niitä pitäisi olla mitään ongelmia. Että näissä kennoissahan on, mistä nyt ei puhuttu, niin prismaattisessa ja sylinterissä molemmissa on niin kuin tämmöisiä sisäänrakennettuja, hyvin yksinkertaisia mekaanisia turvallisuusmekanismeja rakennettu. Eli jos prismaattisessa ja sylinterissä nousee paine liian korkeaksi, niin siellä on tämmöisiä niin kuin venttejä, mitkä aukeaa automaattisesti. Se niin kuin venttaa sen kaasun ulos, että se ei pääse räjähtämään siellä mitenkään. Ja samoin siellä on myös tämmöinen niin kuin virtasuoja. Siellä on tavallaan pieni sulake jokaisen kennon sisällä. Eli jos virta nousee liian suureksi, se katkaisee sen, niin kuin, sen täpin sieltä silleen poikki, että se ei enää ole kontaktissa. Tämähän on tämmöistä niin kuin hyvin mekaanista suunnittelua, tämä sitten toi akkupaketti. Sun pitää tavallaan tietää tosi hyvin siinä sovelluksessa, että niin kuin mikä on se maksimiteho, mitä sä käytät sitä, paljon tämä maksimiteho synnyttää niin kuin huonoimmassa tapauksessa sen silloin, kun sun akku on vanhentunut, se resistanssi on noussut, paljonko se synnyttää siinä tapauksessa lämpöä, ja käytännössä sun pitää sen siihen tapaukseen suunnitella se lämpöjärjestelmä tai jäähdytysjärjestelmä, ja joka tekee sitten siitä, että nehän on niin kuin aika usein aika jytkyjä, että kyllä ne pystyy niin kuin tosi tehokkaasti niitä jäähdyttämään. No sitten mä justiin puhun näistä sykliikä, niin periaatteessa mä en itse usko, että jos on niin kuin todella hyvin suunniteltu kenno, otettu kaikki asiat huomioon, otettu ne ulkoinen paine, elektrolyytin määrä on sama suhteessa, kennojen ulkokuoren materiaaleista ei tule mitään häiriöitä. Itse asiassa siinäkin, jos käytät huonolaatuista terästä tai alumiinia, niin se vaikuttaa sen kennon niin kuin elinikään tosi paljon. Käytät vääränlaista teippiä, vääränlaista liimaa teipissä, niin sillä saattaa olla vaikutus sen elinikään. Jellyrolli on hyvin taiteltu ja kaikki, ja kennon koko on niin kuin samanlainen. Niin mä en usko, että on ihan hirveästi eliniässä näissä niin kuin syklausiassa kennoilla eroa periaatteessa. Tämmöinen vanha viisaus on, että sylinterit olisi niin kaikkein
vähäikäisimpiä, mutta mä oon vähän mun mielestä siihen, niin kuin varsinkin nyt kun katsoo uudempaa dataa, niin en oikein varma, sanotaanko näin. Että jos siellä on joku ero on, niin ehkä sylinterit sitten kestää vähän vähemmän aikaa kuin muut, mutta ei se kyllä enää niin kuin kovin iso ero ole. Siinä on niin kuin tavallaan se ideana, että semmoinen, kun jos sulla on tosi niin kuin taitettu kohta, niin kuin tuossa on nyt se kuva, niin se on huono sillä akulle, ja sitten kun sylinterissä sulla on niin koko ajan, niin se johtuu siitä, että ajatellaan. Mä en niin kuin lähtisi kyllä tällä hetkellä väittää, että jos on, niin kuin, koska siinä on sitten niin monet muutkin, sitä on varmasti tosi vaikea absoluuttisesti tutkia, koska siinä on niin monet asiat, mitkä siihen vaikuttaa, että onko se nyt ihan täydellisesti suunniteltu sun kennolla, olisiko tässä jotain, mitä sä voisit suunnitella paremmin siinä kennossa. Et sinänsä mä näen niin kuin syklian suhteen, niin en nyt niin kuin ottaisi sitä niin kuin suunnittelustepiksi, että mun pitää nyt optimoida sykliikään, niin siksi mun pitää valita prismaattinen kenno esimerkiksi. Valmistaminen, niin siinä itse asiassa tässä nyt oikeastaan näkyy se syy, että miksi prismaattiset nyt alkaa näyttää, että ne vetää parhaiten, niin niillä on käytännössä muutamat tämmöiset niin kuin optimointijutut on saatu kuntoon, niin prismaattisella on se etuna, että ne on valtavan kokoisia. Sä saat niin kuin vähällä väärällä liikkeitä valtavan kokoisia niin kuin, foileja suoraan sinne prismaattinen kennon sisään, joten saat outputin tosi isoksi. Sylintereillä, miksi ne on ollut niin tähän mennessä kaikkein halvin teknologia varmaan vieläkin on, johtuu nimenomaan siitä, että se on se, mikä on silloin eniten skaalaa vielä tällä hetkellä. Eli niitä on valmistettu kauiten. Ja tuommoinen niin sylinteritekniikka automaatiossa, niin se on tosi kivaa. Se on niin kuin helppoa. Ja prismaattisessakin kennossa on muutamia haasteita, eli esimerkiksi sitten, jos mietit, että sulla on niin kuin paineastia, niin ethän sä halua sitä paineasteesta neliöitä, kun sulla on nurkat sitten, mitkä siellä on niin kuin riskialtteita. Että siellä on tämmöisiä tekijöitä, mitkä tekee sitä niin kuin aavistuksen vaikeampaa sitä prismaattisen kennon suunnittelusta, mutta niin kuin tässäkin tuossa niin kuin vähän yritetty tälleen puolikuumaisesti vertailla, niin kyllä se niin kuin näyttää, että prismaattinen on, niin kuin jos tällä hetkellä mun pitäisi laittaa rahaa, että mikä kennoteknologia tulee olemaan se yleisin, niin kyllä mä veikkaisin prismaattisesta. Ihan vaan sitten siinä, kun sitten suunnitellaan niitä akkupaketteja, niin onhan se aika kiva latoa noita neliöitä tonne niin kuin akkupaketin sisään. Kyllä. Se tekee sitä niin kuin todella helppoa. Se, mikä siinä niin kuin sitten on ainut, että kun nyt nämä ihan hirveästi kasvaa nämä ampeeritunneissa näiden kennojen koot, niin siinähän on sitten se, että tuossa on aika kivasti tuossa kuvassa näkyy, että sehän menee aina, kun sä lisäät yhden kennon, ja jos sä haluat tehdä niin kuin, tavallaan, että sä laitat vaan, vaikka sulla on yksi kenno perkana, niin sä lisäät sinne niin kuin monta kilowattituntia kerralla sitä kapasiteettia. Jos sulla on niin pienempi kenno, niin sulla on niin paljon enemmän, kun se on kumminkin koko kennon energia on niin niiden sarjaa ja rinnan kytkettä, ja sun pitää joku jännite saavuttaa. Se on kumminkin niiden se kertoma ja summa, mistä se muodostuu. Jos sulla on iso kenno, niin se menee aina niin tosi isoin hypyin se eteenpäin. Ja sitten tavallaan, että jos mietit, että LFP:llä sulla on 3,2 volttia se perusjännite, niin sehän tarvitsee semmoisen 130-120 kappaletta niitä niin kuin kennoja vähintään, että sä saat tehtyä siitä niin kuin semmoisen 400 voltin järjestelmä. Se vaatii jo sitten, niin kuin, se tavallaan rajoittaa myös sitä kennon kokoa vähän sillä, koska sitten sulla alkaa tulla, ettei ne mahu enää niin monta sarjaan, vaikka sulla olisi niin kuin vaan pelkästään, sulla ei ole yhtään rinnan edes niitä kennoja, vaan sulla on pelkästään sarjaa niitä. Eli se on niin kuin se minimimäärä, mitä tarvitaan. Niin, kyllä. Et tämä ei mun mielestä ole iso ongelma, mutta niin kuin määrätty haaste sitten, jos meillä olisi niin kuin ihan valtavan kokoisia kennoja, niin sittenhän niiden niin kuin sarjaa liittämällä, että me saavutetaan tämmöiset niin kuin järkevät jännitteet, niin se menee vaikeaksi. Mutta siis onko siinä nyt sitten se etu myös, että ei tarvita niitä moduuleita välttämättä? Kyllä, kyllä. Et se, kun on niin isoja yksiköitä ja ne kennot, niin... Mun mielestä moduuli, mitä se on tehnyt, niin se ei mun mielestä ole huono ratkaisu ollenkaan, koska siinä kohtaa sä saat semmoisen niin kuin pienemmän yksikön, mitä testata. Nyt jos sä mietit, että sä rakennat prismaattisista kennoista koko akkupaketin, ja sulla on pakko kumminkin prismaattisessa kennoissakin laittaa, se on noin 3 kilonewtonia, mitä niihin yleensä laittaa niin kuin painetta, puristetaan päädyistä, että nekään ei paisu liikaa käytön aikana. Tulee hyvin kalliiksi testata sitä niin kuin koko akkupakettia, että kestääkö tämä nyt, että onko tämä nyt niin kuin, että mä saan tätä koko akkupaketista ne 3 kilonewtonia, kun sä mietit, jos sä rakentaisit pienempiä moduuleja, niin se olisi niin kuin helpompi aina optimoida, että okei, nyt tämä yksi moduuli toimii, niin sitten jos mä laitan näitä sen 8 peräkanaa, niin todennäköisesti mun koko järjestelmä niin kuin toimii kanssa. No isossa kennossa on se hyvä puoli, että niitä kontakteja tarvitsee paljon vähemmän. Sulla on paljon vähemmän sähkökontakteja, mitä siellä on noin jytkympiä yleensä lähtökohtaisesti, kun taas sitten jos katsot, siinä on ylempi kuva 4680 tuosta busbaari hässäkästä, mikä siellä on, niin onhan siinä aikamoinen. Robottihan sen tekee, ettei eipä sillä nyt väliä ole, mutta niin kuin, on se paljon sekavampi kuin tommonen niin kuin blade, missä sulla on vaan toiselle puolelle vedät pitkän johtimen. Oikeastaan viimeinen niin kuin slaidi on se, että isoin kennon haaste on nimenomaan se, että se vanhenee epähomogeenisesti. Eli niin kuin siellä niiden tapien kohdalla, mitä isompi kenno on, sitä isompi virta se on, sitä isompi lämpötilagradientti sulla on siellä tapien kohdalla, jolloin se vanhenee
nopeampaa siitä tapin kohdalta. Lähtökohtaisesti nyt ajattelen, että ei tämä nyt, mitä se haittaa, että siellä yksi kohta kennosta vanhenee tosi paljon, niin miksi se haittaa niin paljon? Niin se johtuu käytännössä siitä, että kun me mitataan kennon jännitettä, niin se jännitearvo, minkä sä saat siellä ulos, niin se on keskiarvo koko siitä niin kuin elektrodin pinta-alasta, mikä siellä on niin kuin käytössä. Siellä voi hyvinkin olla semmoinen tilanne, että sulla on niin kuin, koska sulla on tämä pää kulunut tosi paljon, niin siellä pystyy vaan, varsinkin latauksessa mietitään, siellä ei ole niin paljon tilaa, minkä sinne mahtuisi sitä litiumia enempää, niin sen potentiaali voi jo sitten latauksen aikana tipahtaa niin alas, että siellä voi alkaa tapahtua jo sitä litiumin pinnoittumista, kun taas sun loppuelektrodirulla, niin se on vielä aivan keskeä ja sitä on niin paljon enemmän, niin se keskiarvon jännite sitten koko niin kuin, minkä sä mittaat, niin se näyttää, että ei tämä lataus ole vielä valmis. Ja sitten kun siellä pääseekin tapahtumaan, niin sehän kumminkin sitten syö sitä elektrolyyttiä sieltä, kun siellä tapahtuu sitä metallisen litiumin pinnoittamista, joka on niin kuin hyvin tämmöinen irreversibili reaktio. Osa sitä aina menee reversibilisesti, mutta niin kuin suurin osa syö sitä aktiivista litiumia koko ajan kennosta. Niin siksi se vaikuttaa niin kuin tämmöisissä isoissa kennoissa myös se, että jos siellä on tämmöisiä niin kuin alueita, mitkä vanhenee epätasaisesti, se huonontaa myös sitä koko kennon kapasiteettia tosi nopeasti, koska siellä on sitten semmoinen yksi kohta, mikä tavallaan syö sitä aktiivista litiumia esimerkiksi sieltä nopeasti. Monta muitakin tapoja on mennä rikki, mutta se, on niin kuin, se ei ole ollenkaan silleen, että tehdään nyt vaan ämpärin kokoisia niin kuin kennoja, että se on hyvä ratkaisu. Ei, kyllä mä väitän, että siinä on semmoinen niin kuin määrätty sweet spotti, ja mitä pienempiä virtoja käytät, niin sitä tietenkin isomman kennon sä voit sitten niin kuin laittaa, mutta sitten jos niin kuin pitääkin saada teho ulos, niin tässä sanotaan näin, että varsinkin niin kuin sähköautoissa, niin mä en usko, että mistään niin kuin yli 200 amperitunnin kennoja, niin että ne niistä tulee mitenkään yleisiä. Nimenomaan tämän niin kuin jännitehyppäyksen takia ja sitten tämän vanhenemisen takia niissä kennoissa. Mutta sitten taas tämmöisessä niin kuin seisovassa storageissa, missä sun niin kuin virrat saattaa olla tosi pieniäkin siinä aktiivisessa käytössä suhteessa siihen energiamäärään, mitä siellä on talletettuna, niin siellä ne saattaa vielä kasvaa enemmänkin. Mutta joo, siinä oli. Mitä mä olin tällä kertaa ajatellut toimittaa, ja taas tuli puhuttua pitkään. No niin, 53 minuuttia alkaa olla nyt tässä. Ihan täytyy sanoa, että taas vähän niin kuin surisee päässä, kun kuuntelee tässä. Pitäisikö meidän sitten vielä katsoa niitä kysymyksiä, mitä oli tullut niihin aikaisempiin? Mitähän sieltä löytyisi? Sähköauto seisoo nyt niin, kyllä. pitkään, niin mikä on se oikea tapa? Mä säilyttäisin itse semmoisessa jossain 30-40% sokissa. Se on aika hyvä. Ei sitä kannata ihan niin kuin tyhjäksi päästää, koska sitten se jonkin verran syö myös akkua niin kuin itsestään. Varsinkin Teslathan on aika kovia syömään niin kuin paikallaankin sitä akkua. Mutta mitä sitten tapahtuu, jos se pääsee niin kuin ihan tyhjäksi? Siellä alkaa tapahtua sitä, että se kupari, mikä siellä on, niin se alkaa itse asiassa liueta elektrolyyttiin, jos se menee tosi tyhjäksi se kenno. Ja tämä on itse asiassa taas, että jos on epätasaisesti kulunut kenno, niin se saattaa liueta sieltä kohdista se kupari. Ja sitten se kupari tekee tosi pahoja asioita siellä kennossa, se syö sitä aktiivista litiumia. Siellä on valtavasti vaikuttaa sivureaktioihin ja muihin. Se on niin kuin se syy, miten ja sitten samoin se anodin päällä on semmoinen määrätynlainen pinta, että jos menee tosi tyhjäksi, niin myös se pinta alkaa hajoamaan. Ja sitten kun sä alat uudestaan käyttää sitä akkua, niin se syntyy uudestaan. Ja nimenomaan tämä pinnan hajoaminen siellä akussa, niin se on se, mikä synnyttää niitä kaasuja myös siellä niin kuin akussa. Ne on ne kaksi tapaa, miten se akku tuhoutuu silloin, kun se menee tosi tyhjäksi. Tuossa kysytään myös, että miksi suositellaan yleensä jotain 80% akun lataukselle. No se on ihan vaan tuloa sieltä, että jos sä meet liian korkealle jännitteeseen, niin se kenno kuluu nopeampaa. Eli siellä tapahtuu enemmän haitallisia sivureaktioita silloin, kun se on korkeassa jännitteessä. Molemmilla puolilla itse asiassa, anodilla ja katodilla. Ja minkä takia sitten LFP:ssä ei ole tätä? Kyllä LFP:ssäkin on se määrätynlainen haaste. Ei se ole mitenkään immuuni sille, varsinkin siellä anodipuolella. Kyllä se siellä niin kuluttaa ne korkeat jännitteet sitä anodipuolta yhtä lailla kuin katodipuolta, kun NMC:ssä katodipuolta, mutta LFP:ssä, koska se LFP-materiaali, niin se ei vielä hajoa niissä, vaikka mennään tosi korkeisiin jännitteisiin, niin se LFP-materiaali kestää sen paremmin kuin NMC. NMC ei kestä sitä oikeastaan. Ja se perustuu taas sitten siihen kiderakenteeseen, minkälainen siellä on. Tuossa kysytään myös asiasta, josta ollaan hiiren ulkolämpötilan vanhentava vaikutus. Akkuja grillataan sateessa ja pakastetaan Lapissa. Se on totta, mutta oikeastaan tuo lämpötilan hallinta, niin se on sen PMS-heiniä. Eli se on niinku sen PMS:n yksi tärkeimpiä tehtäviä. Tai oikeastaan puhutaan niinku TMS, eli Thermal Management System, mutta yleensä se on siellä PMS:n alla pyörii. Ja se on kumminkin se, PMS on se koko ajan, joka niinku
tietää sen, että okei, tässä lämpötilassa minua ei saa ladata kovempaa kuin tällä virralla ja en voi antaa enempää kuin tätä virtaa. Se on niinku käytännössä mikä sitä suojelee jo. Joo. Että se on niinku se akun, varsinkin joku sähköauto tehdään, niin se siinä kohtaa kyllä testataan tarpeeksi hyvin, että tiedetään, että mitkä ne rajat on. Että ainut mä itse olen miettinyt joskus, että sitten kun kenno kuluu ja auto kuluu, niin onko se sitten PMS, niin osaako se olla tarpeeksi varovainen? Niin. Joo. Mä veikkaan, että osaa, mutta ei, mielenkiintoista nähdä. Joo. Täällä oli sama, että mikä optimaalisin säilytysprosentti ja riippuuko lämpötilasta? No yleensä sitä niin kuin lämpötilasta, että jos se akku vaan nyt seisoo, niin ei ole hyvä, että se pakastuu se akku, tai siis ei ole niin kuin puhutaan nyt siis kylmemmästä kuin veden pakastuminen, se on jossain niin kuin, sekin riippuu mitkä elektrolyytit sulla siellä on, mutta jos se elektrolyytti alkaa kiteytyä, niin se ei ole hyvä ja se on mun mielestä jossain -40 varmaan pyörii nämä, mitä ne kestää nämä elektrolyytit, niin silloin on haittavaikutuksia. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti akku on kemiallinen laitos, niin kaikki kemialliset reaktiot käytännössä tottelee semmoista kuin Arrheniuksen yhtälöä, ja mitä se suurin piirtein sanoo, on se, että aina kun sun nousee 10 astetta lämpötila, niin sun kemiallisten reaktioiden nopeus tuplaantuu. Ja sama on niin kuin alaspäin, kun laskee 10, niin ne puolittuu. Eli, ja kaikki sivureaktiot, mitä siellä akussa tapahtuu, ne on kemiallisia reaktioita. Joo. Eli mitä kylmempi siellä on, niin pelkästään katsoen tätä Arrheniusta, niin kyllä se kylmemmässä on parempi säilyttää kuin auringonpaisteessa. Eli jääkaappiin sitten nämä vessapaperirullot. Joo, kyllä. Ainakin viileessä. Joo. Yleensäkään niitä suositellaan semmoisessa jossain niin 10 asteessa, että säilytettävän. 10-20 on ihan hyvä. Puhuttiinko me silloin viimeksi näistä akkutestauksista? Avilo, joo. Se oli sitten yksi semmoinen, niin toi akkutestaus on semmoinen, niin minkä me ollaan täällä Seamkissa kyllä nyt niin ryhtymässä enemmänkin. Me saatiin just yksi hanke läpi, missä me lähdetään tutkimaan akkujen korjaamista. Okei. Töisen säästöpankkisäätiön rahoittamana. Ja siinä me tavallaan meillä on muutama semmoinen idea, miten me ajateltiin niin kuin tämmöisiä rakennella pieniä akkupaketteja ja tahallaan kuluttaa niitä niin kuin tosi epätasapainoa ja katsoa, että mitä sitten tapahtuu, jos vähän vaihdellaan kennoja vaikka paikkaa. Okei. Ja mittailla sitten. Näähän niin kuin, ne akkutesterithän, niin ne on hyvä, mitä ne yrittää, niillä on se data siellä taustalla, mitä ne tekee, mutta on se, kyllä mä laskisin, on niissä silti varmasti epävarmuustekijöitä. Varsinkin siinä niin kuin Aviloon, minkä nyt on ehkä, mä oon enemmän itse sitä perillä, niin se niiden pikatesti, niin kyllä mä ottaisin siihen semmoisen pienen niin kuin hiekanjyvän mukaan niihin tuloksiin, että ei ne kyllä täysin totuutta kerro. Se on varmasti parempi se sitten se, missä se akku niin oikeasti ajetaan niin kuin tyhjästä täyteen, niin kyllä se kertoo. Siltikin mä joskus puhuttiin sähköautomiesten kanssa, että pitäisi tehdä tämmöinen, niin kuin, niillä oli aikeis ostaa tämmöinen niin Avilo-testi ja puhuttiin, että pitäisi niin kuin, tavallaan testaa niitä autojen alapuffereita, että paljonko siellä on niin kuin sen jälkeen kun näyttää 0%, niin paljon sillä oikeasti vielä pääsee. Ja sitten olisi mielenkiintoista testata niin kuin aivan uudella autolla ja sitten niin kuin, paljon ajatella saman merkin niin kuin autolla, jos on sama akusto. Ja vertaa, että onko kuinka paljon siellä on tullut sitä eroa niin kuin vanhemmista, että käyttääkö autonvalmistajat näitä puffereita sitten tavallaan siinä, että niiden kapasiteetti pysyy samana. Joo. Tämmöistä niin kuin testien tekeminen on minusta tosi mielenkiintoista. Eilen Kokkolassa niin Jesse sanoi, että ne on nyt alkanut tekemään sellaista karkeata ihan resistanssimittausta, eli tosi tarkasti, olikohan se nyt niin kuin 0,5 millioomin tarkkuudella katsottiin resistanssia. Siitä pystyttiin jo niin kuin karkeasti katsomaan, että ne on jo huono. Kyllä. Se tosiaan, niin kun akku vanhenee, niin siellä tapahtuu kaksi asiaa. Sen kapasiteetti laskee ja sen resistanssi nousee. Joo. Ja sillä on hyvin selvä korrelaatio niin kuin niillä kahdella. Joo. Siinä on määrätynlainen niin kuin kennoriippuvuus, että niin kuin joillakin kennoilla saattaa olla nopeampaa se resistanssin nousu kuin joillakin, mutta siis kyllä siinä on selvä korrelaatio, niin kuin, se on ihan selvä juttu. Joo. Ja se on niin kuin helppo tapa tosiaan niin kuin testata se yhden kennon niin kuin resistanssi tai moduulinkin resistanssi. Jos tietää niin kuin mikä sen pitäisi olla, niin pystyy helposti kyllä katsomaan. Mutta se ei siis onnistu ihan tavalliselle yleismittarille, että se pitää olla vähän tarkempi. Pitää olla vähän tarkempi, joo. Mutta niitähän on sitten niin kuin akkujen testaukseenkin, niin niitähän on semmoisia niin kuin laitteita, jotka on niin kuin suunniteltu siihen akkujen purkamiseen ja lataamisen hallituksiin, että sä keräät sen kaiken datan sille matkalta. Tuosta mä voin vielä, sitä viimeksi mä mutuilin siitä, että Porschella ottaa riskiä tästä sen lataustehosta, että se on sille brändiriski, että se haluaa latautua nopeasti, niin ehkä nyt ymmärrätte, että kyllä siellä pystyy tekemään kennotasolla, että se valitaan vähän semmoisia kennoja, jotka pystyy lataamaan nopeammin. Mutta kyllä sen pitäisi näkyä sitten siinä niin kuin energiatiheydessä, tai sitten ne on niin kuin leikannut kulmia jäähdytyksen tai muun niin kuin turvallisuuden suunnittelussa, että
Sä pystyt kyllä vaikuttamaan siihen paljon, mutta se on kaikki niin kuin aina tasapaino energiatehokkuuden, teho ja turvallisuuden niin kuin välillä käytännössä, kun sä teet niitä valintoja. Joo. Siinä on myös se, että jos mietitään, että sä suunnittelet vaikka sun ylimitoitat sun jäähdytysjärjestelmän tosi paljon, niin kyllä sä sitten tavallaan ehkä uskallat kuormittaa sun kennojakin vähän enemmän, Niin. koska sulla on niin kuin siellä jykevä jäähdytysjärjestelmä, joka pystyy jäähdyttämään ne tarpeen tullen niin kuin tehokkaammin. Joo. Mutta kyllä mä väitän, että siellä sitten enemmän niin kuin tapahtuu myös kulumista, koska siellä on taas enemmän niin kuin lämpötilagradientteja siellä. Joo. All right. Kiitos. Paljon. Mä menen nyt ehkä ottaa yhden buranan tämän jälkeen, koska Taas tuli aivan huono olo. raksuttaa tästä. Mutta oli taas mahtavaa tietoa kyllä. Kiitos. Ja vielä tämä ympäristö oli ihan täydellinen tällaiseen kesäluentoon. Tää oli oikein hyvä kesäloman aloitus. Mutta mulla on vielä yksi sulle, ehkä sopii sun kesäloman aloitukseen, niin mulla on täällä sulle yksi pieni lahja. Oi. Nyt kun ollaan täällä Pohjanmaalla, niin mä oon ihan varma, että täällä ei kuitenkaan saa tällaista hienoa itähämäläistä tuotetta kuin sahti. No ei mä saa. toin sulle tällaisen pullollisen heinolalaista rehtisahtia. Niin Kiitos. mä tiedän, että kaikki ei tykkää siitä, mutta kuitenkin se on jotain vähän erilaista ja paikallista. Niin Kiitos paljon. mukava tuoda palaa Itä-Hämettä tänne lakeuksille. Kyllä. Kiitos paljon. Ei kiitos muuta kuin hyvää kesälomaa sulle ja Samoin. me nähdään sitten siellä Voikoskella Electric Weekendissä Kaikki sinne. 3.8. Ja käykähän nyt kommentoimassa, mitä tykkäsitte kesäluennosta ja käykää tykkäämässä myös videosta ja käykää tilaamassa kanava ja oot se jossain somessa. X:ssä aktiivisen X:ssä. Juhonberg nikin takaa löytyy. Joo, niin käykää sitten katsoa, mitä Juho sinne laittaa. Kyllä. Me palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye! Moi moi.